Polkupyörällä kuuhun muka. Lampeen molskahtaa koko katti. Aina minua pesulle vaatimassa, mutta nytpä saakin opetuksen. Mutta Maukka oli ikionnellinen polkupyörästään. Se harjoitteli kokonaisen kuukauden. Väykkä istui pihakeinussa ja katseli, kun Maukka hoiperteli polkupyörällä sinne tänne. Välillä se törmäsi ladon seinään, sitten se ajoi suoraan tunkion läpi, pyykkäjä päin. Suurimman osan ajasta se yritti nousta pyörän selkään ja ennen kuin se oli kerännyt polkaiseen polkaisuakaan, se kahtui. Mutta kun kuukausi oli kulunut, Maukka oli oppinut ajamaan polkupyörällä. Tänä yönä on täysi kuu. Nyt minä sitten lähden. Minä vilkutan sinulle täältä. Mutta entä jos se kuusilta ei kestäkään ja minä putoan sitä lampeen? Mutta Väykkä oli hiljaa. Sitähän se juuri oli toivonut ja odottanut kokonaisen kuukauden. Ja nyt se saisi hyvät naulut ystävänsä kustannuksella. Minä en osaa uida. Etkö? En. No mutta yritän pysyä siinä kuun sillalla, niin en minä sitten putoa. Minä tulen mukaan. Miksi? Koska me olemme ystäviä. Sitten ne antoivat mennä. Maukka ohjasi ja Väykkä istui tarakalla.